Kun halutaan tehdä tehokas treeni vähän lyhyemmässä ajassa, niin voidaan käyttää PHA-metodia, joka on ikään kuin supersarja, mutta se rakennetaan siten, että tehdään esimerkiksi jalat ja sen jälkeen ylävartaloa ja sitten keskivartaloa. Eli periodical heart rate action tarkoittaa sitä, että esimerkiksi tehdään just tällä, että ensin tehdään jalkoja, käytännössä sydän pumppaa verta jalkoihin, sen jälkeen annetaan jalkojen levätä, ja tehdään ylävartaloliike, sydän joutuu pumppaamaan verta ylävartaloon, ja sitten näin pystytään myös tehoja pitämään korkealla. Ei tehdä kahta jalkaliikettä peräkkäin, vaan jalat saa levätä, freesit, freesi ylävartalo toimii, ja sitten tehdään keskivartalo siihen perään ilman paussia, Nämä voi olla toistoina, ne voi olla minuutteja. Yksi, yksi tämmöinen hyvä periaate on esimerkiksi niin kun te, tehdä se tietty toistomäärä, on se vitonen tai kymppi, tai sitten se on joku aika, se on 30 sekuntia tai minuutti, mitä tehdään yhtä liikettä, ja sitten vaihdetaan seuraavaan ilman paussia. Ja kun yksi tämmöinen patteri on tehty, eli esimerkiksi mulla on jalat, ylävartalo, keskivartalo, niin Sitten pidetään paussi, lasketellaan sykettä, jotta voidaan taas lähteä uudestaan jalkojen kimppuun ja saada sieltä taas tehoja irti. Eli me pystytään pitämään ne tehot korkealla, kun me ikään kuin annetaan jalkojen levätä silloin, kun ylävartalo tekee töitä. Ja näin ollen, kun se palautuminen tapahtuu vähän niin kuin siinä treenin lomassa, sarjojen sisällä, niin me saadaan hyvin lyhyessä ajassa tehtyä hyvin tehokas treeni. Ja lyhyestä ajasta on kaksi tärkeää elementtiä. Se on tietysti se, että et, et jos meillä on paljon asioita, mitä pitää elämässä tehdä tai treenissä tehdä, että me saadaan aikaa oikeasti niin kuin korjaussarjoille, liikkuvuussarjoille, tukiharjoitteille, lajiharjoitteille ja me halutaan niin kuin tämä fysiikkapuoli Saada sinne kumminkin tehokkaasti mukaan ilman, että ne treenit venyy liian pitkiksi, niin PHA on hyvä metodi siinä. Ja tota, ei tietysti sovi kaikkeen fysiikkaharjoitteluun, mutta silloin kun halutaan tehdä tämmöistä tehoa ylläpitävää, ja kyllä tämä osaltaan sopii voimaharjoitteluihinkin ja hyvin, mä oon käyttänyt sitä paljon, niin säästetään aikaa. Ja sitten toinen, että jos me halutaan tehdä esimerkiksi kotona, nyt halutaan tehdä tehokas treeni, aikaa ei ole paljon, ei mulla ole välineitäkään tai muuta, niin PHA-metodi, aivan loistava, tehdä omalla keholla treeni, vetää läpitte, kyykyt, punnerukset, vatsat, toinen kyykky, toiset punnerukset, toiset vatsat, vaihdella liikkeitä, rakentaa ja tota, saada hyvin tehokas treeni hyvin lyhyessä ajassa. Toinen äärimmäisen tärkeä tekijä, miksi tehotreenit kannattaa tehdä lyhyessä ajassa, ne itse kannattaa tehdä lyhyessä ajassa, että me saadaan ne tehot pidettyä korkealla, koska jos aika venyy, meillä rupeaa kertymään sitä happoa ja tehot rupeaa laskemaan. Ja sitten mitä pidempi treeni, niin sitä kauemmin meillä kestää palautua, että sitä kauemmin me ollaan katapolisessa tilassa, meillä on stressihormonit, kortisoli ja adrenaliini korkeammalla, ja me ei päästä siihen varsinaiseen palautumiseen, anapoliseen tilaan, ruoansulutukseen, immuniteettiin, lihasten kasvuun, niin, äh, niin nopeasti, niin PHAlla me saadaan puristettua ne toistot lyhyempään aikaan, ja sitten kun se on samalla intervalliharjoittelua, että se ei ole tasavauhtista, niin siellä tulee paljon nopeammin kortisolitasot alas, jolloin me päästään anaboliseen tilaan, kehitykseen kiinni paljon nopeammin. Eli äärimmäisen paljon hyötyjä. Kannattaa testata ihan lihaskuntoharjoittelussa, ja, ja, sitten omalla keholla, kun tekee, niin rakentaa tällä tavalla, niin pystyy samaan aikaan tekemään tehokasta lihaskuntatyötä, saamaan sykkeitä samalla ylös, eli siinä tulee se kardio myös samalla. Eli tämä on tämmöinen hyvä konta, kom, kompakti tapa pitää kuntoa yllä kiireessä, pienessä niin tilassa, ilman välineitäkin. Ja samaa metodia voi tietysti käyttää välineharjoittelussa.